Moikka kaikille syyskuun halparuokalaisille. Me haluttiin näin syyskuun viimeisen päivän kunniaksi Essin kanssa tehdä teille pieni video. Kertoo vähän siitä, että miten meillä meni ja miten tästä jatketaan eteenpäin. Joo, tänään tosiaan viimeinen päivä ja huomenna lokakuu. Ja tässä ajateltiin sitten paljastaa, miten meillä meni ja minkälaiset budjetit meillä oli. Eli meillä ikävä kyllä meni, kuulkaas, miinukselle, eli 6,90 € meni miinukselle. Ja itse asiassa tämä tapahtui viime viikolla, kun itseänihän en tästä tietenkin syytä, vaan ei tietenkään. Aina on hyvä syyttää muita, eli mun miehellä meni hermot mun quinoa-pihveihin, en tiedä oliko maussa vähän vikaa, mutta hän lähti sitten kauppaan. Eli tämmöinen ylimääräinen kauppareissu, niin sitten kostautui meille ton budjetin osalta. Mulla meni itse asiassa, tai meillä, sanotaan näin, minun ja lasten yhteinen projektihan tämä oli koko syyskuun, ja meillä jäätiin budjetista ali, eli meillä jäi parikymmentä euroa vielä käytettäväksi sinne budjettiin. Ja mähän sitä vähän muokkasin sitä meidän budjettia alaspäin, eli alkuun se olisi 315, mutta 290 olisi se realistinen, eli niinä päivinä kun lapset ei ollut täällä kotona mun luona, niin sitten mä elin sillä 350 budjetilla. Ja varmaan se alitus mulle tuli oikeastaan tosi paljon sieltä alkukuusta, että jotenkin alkuun oli tosi tarkka ja tosi niin kuin varovainen siinä, että riittääkö se budjetti siihen. Niin siellä tuli niitä päiviä, että syötiin 4 eurollakin alle budjetin. Ja sitten loppukuusta oli aika tarkkaa se 10 euroa, meillä 3 sitten se mitä syötiin. Ja erittäin hyvin meillä ainakin syötiin. Ei kyllä ollut nälkä missään vaiheessa, ei mulla eikä lapsilla. Ja uusia kokemuksia tuli, että paljon uusia reseptejä ja just siitä, että sitä ruokaa ei mene hukkaan. Ja meilläkin oli paljon esimerkiksi nämä kuuluisat quinoa-pihvit, missä radiossakin mainostettiin, niin siis ihan se, että sulla jää jotakin yli ja sitten sä rupeat yhdistämään, että mitähän tosta voisi tehdä. Ja sä rupeat yhdistelemään, että vitsi, onnistuikohan tämmöiset porkkana quinoa-pihvit ja sitten vaan toteuttaa sitä. Paljon kyllä uutta tuli keksittyä ja kokeiltua. Kyllä. Mitä ei ole aikaisemmin tehnyt. Ja ehkä se semmoinen niin ajatusmallin muutos siitä, että kun ennen mietti enemmän niin päin, että no mitäköhän tänään syötäisiin ja lähdetään kauppaan ostamaan niitä tai mitä huomenna syödään, niin lähtikin miettiä enemmän sitä, että okei, mitäs mulla on täällä kaapissa vielä tai mitä on jämiä edelliseltä päivältä, mitäs näistä voisi tehdä. Niin se varmasti jää niin kuin itselläkin käyttöön jatkossakin. Ja yksi myös semmoinen, että kun lähtee tuonne työreissulle, niin välttämättä ei tarvitse ostaa 2 proteiinipatukkaa ja 2 smoothieja ja 2 kahvia, mihin menee hirveästi rahaa, vaan sitten jättää ne eväät mukaan ja vähän suunnittelee sitä. Kyllä, reissua. Se suunnitelmallisuus kaikessa ehkä se tärkein juttu. Me halutaan kiittää teitä myöskin siitä kaikkia, että te lähditte mukaan. Olitte joko mukana seuraamassa tai osallistuitte itse vähän soveltaen tai ihan tarkalla budjetilla. Siellä on mahtavia tarinoita, olette jakanut meidän kanssa, hienoja reseptejä, oivalluksia. On ollut ilo olla mukana, on ollut ilo tehdä tätä teidän kanssa. Ja me myöskin jatketaan siellä ryhmässä, eli ei ihan sillä samalla laskimen tarkkuudella, mitä ollaan tehty tähän asti, eli se tuntimäärä, mitä päivätasolla ollaan niihin ruokiin ja ruokien laskemiseen nimenomaan budjetillisesti käytetty, niin siitä otetaan ehkä vähän askel taaksepäin. Kyllä, mutta tietenkin pysytään siellä ryhmässä ja saa kysellä vinkkejä, varmasti sinne myös jotain aina silloin tällöin jaetaan. Kyllä, eli varmasti jotain reseptikuvia ja muita sinne tulee ja ryhmä säilyy teillä siellä, eli voitte jatkaa myöskin vertaistukiporukassanne ja jakaa toistenne kanssa niitä kokemuksia. Ja tietenkin kokeilla sitä, että miten pystyy sitä omaa budjettia sitten hinaamaan vähän alaspäin, että voiko vieläkin jostain vähän säästää ja jakaa niitä sitten sinne ryhmäläisille. Lokakuun aikana meillä on nyt sitten tulossa ensi maanantaina itse asiassa aloitetaan sitten tämmöinen huokea hyvinvointi- ja nettivalmennus, jonka tarkoituksena on sitten myös vähän miettiä niitä omia kulutustottumuksia sieltä liikunnan ja henkisen hyvinvoinnin puolelta myöskin. Joo, meiltä ruvettiin silloin aika aikaisessa vaiheessa jo syyskuussa kyselemään sitä, että no mitäs nyt sitten niin kuin tästä eteenpäin. Ja asiakkailta tuli yhteydenottoja, että olisi kiva tavalla tai toisella jatkaa
tätä hyvin alkanutta matkaa yhdessä, niin me sitten ideoitiin tämmöinen nettivalmennus ja tehtiin se teille mahdollisimman edulliseksi, että te pystyisitte myöskin sitten seuraavat 5 viikkoa jatkamaan meidän kanssa. Eli teille se on 25 € ja muille sitten 39 €. Et me laitetaan tämän videon alle vaikka semmoinen linkki, mistä pääsette klikkaamaan itsenne mukaan. Siinä on tulossa paljon erilaisia treeniohjelmia, miten pystyy treenaamaan ihan oman kehon painolla, kotona, metsässä, pihalla, missä vaan haluatkin. Sitten me tietenkin paljon reseptejä yhteen koottuna ja sitten henkisen valmennuksen työkaluja, että miten niitäkin pystyy käyttämään eikä maksa mitään. Kyllä. Ja meihin voi ottaa myöskin rohkeasti yhteyttä, jos tuntuu, että se nettivalmennus ei ole sun juttu, mutta kaipaisit ehkä jotakin apua oman hyvinvointisi ylläpitämiseksi tai parantamiseksi, niin semmoisesta osoitteesta kuin info@funkifit.fi, niin sinne kun laitat meille viestiä, niin jompikumpi meistä sitten Essin kanssa sulle vastailee. Kiitos kun olit mukana. Oikein ihanaa syksyn jatkoa kaikille ja toivottavasti nähdään mahdollisimman moni teistä mukana meidän nettivalmennuksessa.